Etsitkö fiksua ja kätevää XXL-kokoista roska-astiaa? Koskettamalla avautuva Touchpin roska-astia on täydellinen valinta. Erityissuuren kokonsa ansiosta se sopii erinomaisesti koko perheen suurille jätemäärille. Suuri Soft Touch -kansi aukeaa kevyellä painalluksella lähes äänettömästi. Suuren aukon ansiosta jätteet on helppo laittaa roska-astian likaamatta paikkoja. Touchpin roska-astian kansi on irrotettavissa, mikä helpottaa pussien vaihtamista. Brabantian Perfect Fit -roskapussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä Touchpin roska-astiassa H-kokoisia Brabantian Perfect Fit -roskapusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Touchpin roska-astiassa on kätevät kahvat, joihin pussit voidaan kiinnittää niin, etteivät ne tule näkyviin. Näistä kahvoista roska-astiaa on myös helppo kuljettaa. Muovipohja estää lattiaa naarmuuntumasta. Touchpin roska-astian tilavuus on 60 litraa ja halkaisija 40 senttimetriä. Kansi suljettuna roska-astian korkeus on 71 senttimetriä, kansi avattuna 92 senttimetriä. Touchpin roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Koskettamalla avautuva Touchpin roska-astia on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön, ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.